ei tullut mieleen nyt. Se oli niin. Ai niin, no tarkistetaanko mä sillä tulos? Ei, no kun varmaan, no niin, tasottava on antasottava. No, niin. Jussi jos tietää, niin se on Uber. Joo. Sanoks me nyt on vai? Joo, ääneen. Bill Cosby. Et sä oot kattonut Bill Cosby showta aikoinaan? No ei kun näyttää, no joo, Bill näyttää tutulta tummaihoiselta kaverit, mut en mä saa nimeä. Sitten, Jussi, kaveri tänne. 178. Näyt tänne yleisölle. Ja sitten niin. Näyttää ainakin helvetin paljon Maritti Ahtisaarelta. Siinä se. Tää? No niin, Jussi jatkossa Ville Uhukona. No näkyy. Seuraa paljon. Näin, nyt on vähän helppoa. Okei, mun pitää lähteä näköjään kotia kasvamaan. Myös tässä on tää Bill Cosby. Näin muuten sit, mutta ei se nyt helpolla tullut. Oma piirrettynä vielä. Ei tää tainnut olla Bill Cosby. No varmaan mä kiusin tullut. Apua pihassa. Ja jos Tero tietää nyt, niin Tero menee jatkoon. Titter vuoro. Jaa. Onpas erikoinen kilpailija. On. Numero 38. Kaikkiaan me tiedämme tämän. Totta kai. Ja nimi. Nimi on Richard Gere. Joo. Treittämällä jatkoon. Seuraava pari. Elisabeth Rehn, 183. Ja tuomari päättää, hyväksytäänkö vastaus. Oli sen näkö. Jussi Vuori. Nää on tosi hyviä, gracias. Siinä vaan. Tää oli kolme. Pistetti. Miten niinku yhdessä pomppauksessa tai jostain tossa avaa? Mikä numero? Mikä numero? Paras on kyllä niin. 288. Eli pienentyvä aina. Päätuomari Timo Tea. Timo Tea Mikkonen, seuraava pari. Englanti vastaa Espanja. Istu kalas. Niilis pihalla Mikko jatkaa. 223 ja tota siis... Tämä on sitten tuo Joperuonon suu. Ei joo, kun tää on näytellyt siinä kummelissakin. Siis tää... Nyt ruutu paikka iskeä. Se oli kaksi vaihtoehtoa, ne on kovin samannäköisiä. Okei, Mikko Kivinen. Se oli nimenomaan Mikko Kivinen. Voi harmi. Mun pitää arvaa, kuka se on. Ollaan ja sano numero. 73. Ja näytä muille. Herra Jumala, kuka nyt on noin vanha? Ja oikea vastaus. Se on näköjään, että Lontoa vielä. Näyttää Paul Nymanilta. Saanko varoittaa ja arvata? Markin vuoro. Mikä se oli? James Carr. No Mark Subban oli ainakin kummisen. Ahaa. Niin siitä se on. Nyt kun siltä on nämä. Ahaa. Numero 88. Ja miettii. Steven Spielberg. Se. Sama mies. Vastaus on. Siinä on se psykologinen mekanismi minun mielestä näin. Eikö siinä ole vihjeet? Jos saa varastaa. Ei ole mikään helppo. Ei mitään. Jos saa varastaa, niin... Vihjeet saa nyt elokuvan näyttäviä erotiikkaa. Mä olisin sanonut toi... Toi Linda Lovelace. Näyttää Sarah Youngilta ehkä. Se on se just. Että jos se Sarah Young... Se on tehnyt niin monta pornoleffaa kuin... Mä kerron. Ja hyvä, nyt on Vesa pakko tietää. Näytä kameralla. Tämä Hiimenin näköinen tyyppi, jolla oli paljon näyssuhteita. Ja sillä oli jo se hieno joo. Ja pelo jatkos 1-0. Karibian humilat siellä. Petteri Hyvinkoinen. Jätä nyt vielä kameralla. Kaikkien tunnemat sinihenkilöt. Portin kerrät mulle mikä numero siinä. Menikö oikein? Meni. Joo. Sitten kameralle. Kerrot. Näytät kameralle mikä siinä on noin. Ei te tiedät myös hän on. No niin totta kai. Ensimmäinen kun molemmat ties. Totta jatkos molemmat. Onko nyt sitten? Nyt jatkuu ruoan. Niin kauan toi nyt vielä lääriin. Numero on 119. Kameralle hän on Matti Pellakka.
Kamera näki myös, että hän on oikeasti Matti Pellonpää. Kaikkien tuntema Restin Vinssi. Pyryllä 2. No niin. Sitten vaan numero on. 189. Yksin purjetti ja joket. Jallis Harkki. Eikö ole? Kaikkihan me tunnen. No niin. Joo. Kyllä. Joo. Peli jatkuu. Tää. Siis supernerot vastakkain. No, tää. No. Pääsit heti niin kuin yes. 175. Ja Raija Pelli. Onko se kolmas jo oikein? Nyt tulee kyllä. Ihan mieletön. No sitten. Joo. 48 natsidiktaattori. Tämähän on Adolf Hitler. 3-3. Tähän ei tarvitse tätä listaa. Tämä on näin helppo. Joo. 105-3. Se on Mauno Koivu. En viitin katsoa. Nyt sano, tulee vaikea. Sano numero niin 198 kerkeä miettiä vähän. Laulaja. 198. Tämä on niin outo. Olisiko tämä Katri Helena? Ei. Kessirvissä kertoo. Mari Rantasila. No en olisi kyllä. 4-3. Tuota mä olen jatkossa. Okei. Okay. Solisti Rolling Jones, se numero on 51. Mick Jagger. Niin 51, joo, mä katsoin ihan toista. No, eikö hän on? Hän on. Hän on Mick Jagger, näin niin kuin Suomessa. Ei, no nyt tämmöinen. 58 elokuvanäyttelijä, kaksi naista, onko Sofia Loreen? Onko? Pois. Se oli muuten hyvin, se oli vaikea. Hän ottaa seuraa. Numero on. Numero 85. Itse valtias kerellainen. Tässä on virheitä, niin irakilainen oikeasti. Tuleeko nippelitieto? Saddam Bush. Hyväksytään vastaan. Elokuvan, 63 elokuvanäyttelijä, kalanimeltä Wanda. Ja hänen nimeenhän vie nyt ensin. Tiedän, tavallaan on sen Alien nainen. Isä on Tony Curtis. Joo, en silti se on vakuutettu aikoinaan, että säädöt vakuutettu jostain miljoonasta dollarista jopa enemmän. No toihan on niin minusta ollut kauniimpia naisia, kun tää on. Tää on. Jamie Lee. Okei. Palveluvein nainen. Eli 2-1 se jatkuu. Seuraava pari peramasta pyry. Aha, se on siinä. Tää oli tässä. Legendaarinen tennistähti, monitehtävä Gifledon voittaja, Boris Becker. Tai olisin voinut istua Voisi hyvin olla, mutta kyllä mä menisin tuonne alusvaateosastolle ja sanoisin, että pieni pori. Sori. Eli nyt on niin kuin poinen voi. Täällä on tosi huono. Näytäpä mulle, onko saman näköinen. Steve Barra. Niin on, niin on. Ei tuo. Se on Robert Redford. Ei ole. Eli olemat uutta rompia voi hirveä. Ketä? On aika hieno. Huomasin, että on yhteyksiä kiinni. Se on 8. Elokuva näyttelijä. Kissa nainen. Tutulta näyttelijä. Vai valhetta viettelijä. Tää noin. Ei se tunne, se ei tunne. Ei tunne. Ei tule. Joo. Sanonko? Sano. Michelle Pfeiffer. Joo, ei olisi tullut. Joo, sanotaan vähän ratkaisun paikka. 2-8. Kameralla ja säveltäjä sanoi. Näytäpä mulle. Yritän arvoa ennen kuin katon sen numero. Tämä on tuttu. Ja veikkaa sitten Tapio Rautavaara. Tiedätkö mitä? Peli jatkuu. Peli on Helismaa. Siellä on. Vähän sama aikakautta. No niin.
Numero 13. Kerro, kuka hän on? Amerikkalainen elokuvanäyttelijä Alastair Lassen nimeltä Leslie Nielsen. Nimenomaan, Leslie Nielsen, aivan hyvä. Nyt on tiukka vaihe. Suomesta loppuu Markan kolikot. Onks jokainen Markassa sanonut pittu? Miks sä kästinyt? No pelaa näkki, se on se. Nyt vielä tyhjä, ei. Ei tuu. Paatko tän? Joo. Pulla tapa. Ei ois. Sieltä on voiton paikka. 163 laulavat veljekset Turkuun. Joo, me tässä saamme just siivottu. Kari, vaikka katsoa täältä. Ollaanko me kaikki samaa mieltä? Mä just pyykkäsin sen. Siellä on Matti ja Teppo. Vain Teppo puuttuu. Tää ratkes. Pistä ylös. Paha heitti vaan. Koska toi Nollu Partta. Se on niin. Sitten jää seuraavaan kenttään. 23. Mennä sivutaan. Täällähän on olisiko mulla ollut julista se? Tää on sapreinen. Eikä ollut ihan henkäiset. Kyllä. Kasari meni. Näyttää siellä erehdyttävästi Simo Rantalaiselle. Se on kyllä näytti jo. Vaikeampi jos sanoo, että mikä hänen nimensä on nyt. Niin. Se vaihto jossain vaiheessa. Siinä on paras. 149. Monta vuotta mä oon Jauselle sanonut, että nyt tänä vuonna. Kaikkia me tiedämme. Niin, on kyllä sama, että... Ja näin, sieltä Facebookissa sulla oli tullut. Joo, katsotaan, että mulla on tää syntymä. Käkkäräpää, vanha kunnon Anita Hirvonen. Oi. Sieltä se puhuu. Tämä näyttää ihan yhdelläkin sen kaverille, mutta noin, niin miksikäs sitä aina hirvoitiin katsoa? Onko se pari tappia? Kato, pikkumäkinä. Morjesta. Moro. Jos aihe ei ole Jani Sievinen, niin sitten ei kuulu.
mielenkiintoinen. Mun pitää hakea nyt kyllä. Tuolla on kyllä osa, mutta tää voi olla hyvin mielenkiintoinen. Ja äsken näistä Mr. Markin simakkaista. Se voi tulla, mutta sehän on tulla pelkkään näin. Kaiken tietää, kun mitään ei muista. Se on mikä numero? En tiedä. Eli tää on numero 300 ja tää on Kari Suomelainen. Numero 124. Jääkiekkoilija ja NHL-pelaaja Jari Kurri. Mikä pelaa eka peliä, kun täällä on kuvaa tuomaan? 1-1. Mä oon aika pokeriin pelaamassa. Kirja. Kirja. Ja mikä numero? 115. Ja tää on Saaran kanssa, joka on se nuorempi. Tenava. En mä saa sitä nimeä, niin mä oon pakko luovuttaa. Jussi Parvo. Se on se. Ei, mutta tuli nyt pieni numero. 16. Ei vittuun. Se oli helppo. Parvisen Jussi. Tikut jo. Parvisen Jussi, mun mieleen. Vieläks piti ottaa lisää? 2-1. 2-1. Se oli siinä. Samerot kuva. No niin. Heitti tuolta noin se jonka. Kiihän heittäjä. Maailmanmestari. Tämähän on missä heti ylös se häviää. Mun Kinnunen. Hyvä. Yksitoista. Elokuva näyttelijä Die Hardis. Bruce Willis. Outo kuva. Numero 61. Näyttelijä Blondi tuli taloon. Ei kun nyt jos Esko Salvi. Hyvä. Näyttää muuten tosi oudolta kuvassa. Näyttää vähän Mannerheimiksi. Mm. 43. Rennyn vaiva. Jeena Teleksi. Entinen vaiva. Numerosta 34 laulaja Dilaila, Tapani kanssa. Mm-hmm. 256. Tässä lukee ilmatieteilijä, mutta säätiöpinta. Juha Föö. Elokuva näyttelijä, laulaa ja piruisia ihmisiä, se joutuu. Olisiko tää Betty Davis? Betty Davis. Davis. Midler. No niin se. Niin, kolme kolme. 218 näyttelijä, imitaattori, Jukka Puola. Isäntä mallissa. Kyllä. Mitä nää pelit on videokamera, niin kai se 4-3.
Kuka meni jatkoon? Kyllä jatkossa, sit seuraa pari. Ensin numero. 1-3. Näyttelijät, lamerinsyöjät. Veikka on Heikki Kinnasta. No nyt meni. Nyt tuli hetikö pyyt. 213. Ei jumala. Koreografi kansallispale. Kansallispalettilaiset, kyllä tää on tässä. Mä veikkaan, että se oli Blaksen niminen. Mun paikka. Kyllä mä joutun. Eli tää on tota naamujen tunnistus pelimenossa. Kossu, kun ei vodkakoa tarjoutu tuossa. Mikä Jorma Uotinen? Ai toi oli Uotinen. On mä siitä kuullut, mutta ne just sanoin, että no ei, en osaa. Niin. Oliko Uotinen? Aika nuoren. No joo, siinä vahva. Niin minkä vuoden? Ehkä Jorma Uotinen vuonna 71. Silloin tukku. Kummeli jatkoon. Jorma Uotinen vuonna 71 on tänne. Markkyri finaalipari, olkaa hyvä. Mitä? Oliks tää tässä? Eiks mä tarvinnut enempää arvata? Nyt on finaalien finaali kyseessä. Aha. Ja mitä nyt tähän? Laulaja numero 188. Leppä Jenkka ja Tule luo. Katri Helena. Hyvä. Saita nyt kun mä annan luulen, että se on se jauhopaketti. 224. Näyttelijä, laulaja, Lapilaiden linnut. Ja veikkaisin Tapio Liia. Numero 224. Se on huomenna niin kova siis on. Laulaja. Hengailla. Kirkka Pako. Päästä eteenpäin. Numero 31. Ohjaaja ja näyttelijä. Clint Eastwood. 181. Uuko Peikko, juontaja. Kolme. Poliitikko, ministeri, Iiro Viina. 4-4. Kyllä nyt on kaksi kovinta vastakkain. Keihään heittäjä ja tää pitää tuntea. Juu, oota säkki, mutta niin monta niin keihään heittäjä. Se ei ole se. Joo, helsinkiläis syntynyt Seppo Rähti. 5-4. Jani järjesti. Meillä on keskimmin keskustelu Ilkka Tiainen ja se Hollannin näin. 81. Siellä on nyt ihan malli. 33 1/3 osaa. Anne Nikolas on se kova. Numero 86. Palestiinalaisaktivist. Yasser Arafat. Nyt on muuten oikein meidän finaali. Ei näe. Se menee pinkka loppuun tänne. Ei täältä sieltä mikään. 103-6. Näyttelijä, ohjaaja. Olkki Linna. Okei. Jalkapalloilija Amsterdam Ajax Jari Litmanen. 7-6. Ihan mielettömän. Siellä on ihan vastaava kuus. 7-6 peli. 91. Edesmennyt Formula kuljettaja brasilialainen Ayrton Senna. Siellä Hollannissa nyt, niin sen vastaava ajatus ja puhuu listoni. Suomen kuuluisin lääkäri, opiskellut Saksassa lääkäriksi joskus 30-luvulla. Arvo Ryttö. 87. Ei jumalauta. 79. Tiedemies, keksijä Albert Einstein. 88. Sieltä ei mennä kaikki varmaan viitti.
tätä kovaa tekstiä. Ei tämä ole kuitenkin. Hakka, me ei loppu, niin sitten tehdään. Mitä sanoit? Keihän riittäinen laulaa isoisän olkihattu kuuluisin kappale. Numero 229. Stabio Rautavaara. 98. Mitä se on? 129 muotoilija Armin poika Risto Näppi Ratti. 90. Numero 151. Reni Harli. Urheiluselostaja TV Kasvo Hanssi. 10-10 marginaalissa. Nyt tulee ennätys tulos. Numero 84, Il Duce. Eli Mussolini. Signore Mussolini. 11-10. Ei ole ihan mennikäisiä, ei ole. 89. Elokuva näyttelijä ja Ghost kunnian miehiä. Sieltä on ihan mielenkiintoista. Ei saa kysyä. Vastausta sanoa. Jena Vilas. Onneksi olkoon! Ruunataan brittimestari naama peli voittajaksi. Etsa! Mestari, onko nyt tiennyt senkin jo? Mistä tiedetään? Jörn Donner.